Se oli lyhyt koe se. Lorisemalla vuotaa kannentiivisten välistä tuolta ja tuolta. Raavin päätä jo valmiiksi. Morjesta vaan. Siinä on siis Tsekistä nyt tuli tuo isompi varaosalaatikko 770 €. No se on iso sen takia, kun siellä on se uusi syylläri. Mie päädyin ostamaan uuden syyllärin, koska se hintaero siihen kennotukseen oli niin pieni. Se oli vaan muutaman kympin. Ja nyt tähän videoon pitää ottaa uusinta matsi tuon moottorin kanssa, eli kansiveke. Katsotaan minkälainen se tiiviste siellä nyt on tuo, mikä sinne tuli laitettua. Sitten uutta tiivistettä ja varmaan sitä Permatexin lakkaa sitten sinne ja kansinippuun ja pannaan nesteet sisään ja katsotaan vuotaako se. No vesipumpu voi tihkasta vielä, mutta kun sitä pyörittää, niin se saattaa se vesipumpun vuoto rauhoittua. Tuolla laatikossa on siis siihen punaiseen pumppuun myös se uusi korjaussarja ja siellä on sitten myös irto vesipumpun tiivisteitä. Niin nyt on joku päivä kasata se punainen pumppu. Se on sitten joskus. Ovella, että semmoiset hitsit oli tuonne jätetty vaan. Tää on ihan hyvän näköinen nyt tämä etukehno. Maalia vaan ja tuo koukkuhin kääntyi takaisin, kun moskalla koputteli. Vähän paskaseksi meni, mä se ei haittaa mitään. Melko painava tämä rautakennon syylläri. Termostaatti ja se termostaattipesä on tuo kaivettu pois. Siinä on vanhaa tiivistä. Se on ihan mennyttä kalua. Tuolla näkyy tuommoinen pullistuma, niin tää on ollut pakkasessa särkynyt tää syylläri. Kun miettii, että tuommoinen pilli on tuossa joku 6 milliä, niin tämä on 20 milliä. Se on noin turvonnut tuo pakkasessa. Jostakin täältä se vuotaa. Tämä on ihan kapus tämä kenno täällä. Tosiaan tilasin sitten vaikka mitä osia. Siinä on muun muassa tuuletta ja hihnaa, maksoi 4 €. Otin varulta jo matkaa ja vaihelaatikon se tiiviste, mikä on semmoinen pitkä tiiviste, metrin mittainen, niin se on rullalle kääritty. Maksoi 4 € tämäkin. Ei sillä se kallis. Täällä on näitä varatiivisteitä vesipumppuun ja on sivuluukkua ja etuluukkua ja takaluukkua, niin öljypohjaa, niin muutaman kympin uhrasin näihin, että se joutuu sen vehkeen räjäyttää, niin pystyy päästä kassaan. Siinä on sitten kannentiivisteitä, 2 kappaletta, samanlaisia massatiivisteitä. Nämä maksaa siellä 8-9 € kappale. Suomessa 35 € kappale. Sama tiiviste. AGS:n tiiviste. Tää on kevyt. Tuo menee tuonne tuo korkki. Onhan siinä kuule jäähytysteho ihan erilainen, mitä tuossa ruosteisessa rautakennosessa on. Kun näkee läpikin tuosta lamelleista, että on kevyt. Samalla tavalla täälläkin on pultit pantu tänne alavesisäiliöön kiinni. Ei täällä näy mitään juorua. Se varmaan juoruu sitten tuolta välistä, koska tänne, jos tätä ei liimaa kiinni. Monestihan itsekin tulee liimattua termostaattia aina vähän niin kuin kiinni, jos siinä on se juoru. Tuolla on tuo korkki tai kumi. Joo, se hölskyy vähän, se juoruu sen reunan läpi tuolta. Varmaankin. Ja silloin sitten vähän vaihelaatikkoon, tuonne vaihekeppisysteemeihin on vähän simmilevyä ja tiivistettä. Ja niitä otin varalta ja siellä on Motorpaalin, Sevenin käreet. Sevenillähän me lähdetään liikkeelle. Siellä on sitten stefoja sinne vetoakseliin ja vaihelaatikon väliin. Ja kaikkea mahdollista. Tulosta. Pikkusen kerralla. On se tuo
öljyreikä sattunut tuon kuparin sisälle, tai aika reunaa. Tuohon kun laittaa O-renkaan, niin pitää olla melko ohutta, se tukkii tuon öljyreikin. Semmonen dilemma siellä, eli se oli ihan hyvä kommentti yhdeltä henkilöltä, että tuo ei välttämättä ole aina ihan kohdallaan tuo öljyreikä. Just sattuu tuonne kuparin sisään. Tuolla on vesi noussut pinnapultin reikään. Eli tuolla joku kannas vuotaa. Todennäköisesti täältä on vuotanut tuolla sylinterilohko ja kannentiivisten välissä tuonne vesi ja se on noussut tuonne. En tiedä. Ruostetta näkyy olevan, eli mulla oli liian vähän glykoolia tuolla seassa, eli siellä pitää olla varmaan 20-30 pinnaa glykoolia, että se estää sen ruostumisen. Mulla oli vaan alle 10%. Liekkirenkaat on painunut aika hyvin tuohon putken ympärille. Putki on alempana kuin tuo liekkirengas, eli putket ei ainakaan ole koholla ja putket ei aiheuta sitä vuotoa sieltä. Eli se vuoto tulee tuolta epätasaisesta sianselän muotoisesta sylinterilohkon pinnasta. Se on se syyllinen siihen vuotoon. Miten tämä lähtee VHD:stä irti nyt? Mutta ainakin on nuo liekkirenkaat kiristynyt hyvinkin. Sinne jääpi puolet tästä tiivisteestä tuon. Hyvin, mikä haju siitä lähtee. Ihan oksettava haju. Miten se noin pahalle popi haista? Tämä ei lähde täältä kuin pienenä palasina sitten pois. Tuollakin on juossut reijän ja lohkon välillä tuo vesi. Ei se nyt sinänsä pitäisi haitata mitään, mutta se on vaan merkki siitä, että tuo on niin huonossa kunnossa se pinta siellä, syöpynyt ja kierros. Näin se tarttuu liimalla kiinni. Murusina pois. Se on se kuparinen kannentiivisten nätti, kun se on sit silleen lohkon päällä. Lämpöisen liimaväliin, tuo VHT-liima, niin se on helppo ottaa pois. Jos pitäisi ottaa pois, se olisi kyllä nätti. Tämä pitää piikata irti. Tää vesipumppu ottaa pois, sopi nuo veit tuolta lähtemään. Enemmän glykoolia pitää olla näissä vesitesteissä näköjään. Tuo nyt puhistui ihan kohtuudella tuo pinta, siinä ei ole ongelma. Siinä ei ollutkaan ongelma. Saisin nämä loput veit täältä pois. Vähän huuhtasen, niin lähtee ne roskat poisattua. Ei täällä pahasti ole ruostettava, pikkusen. Rakotulkilla tossa, kun puhistamaan lähti ihan puhtaaksi tää pinta. Ei tässä mitään ongelmaa ollut. Tuossa on 0,05, ehkä 0,07 on monttua tuossa kohdassa. Ja sitten tuossa, siinä on 2 pahinta. Muuten aika lailla on suora ja pinnapulttien pesät ei ole koholla enää. Että kyllä se pitäisi onnistua sillä Permateksen lakalla. Kansihan oli aika kierros ja tähän piti ottaa ihan rajusti pois. Se oli niinku pakko oikaista se kansi. Sitten annetaan tämän tähän, jotkut sanoo nauhoittumiseksi, eli annetaan asettua tämän tähän joku 10 minuuttia. Tämähän ei täysin kovetu tänne. Eipä tätä tiennyt vielä siinä vaiheessa, kun tämä kasa-asettama ei ole tiivis. Pienet reijät on pahoja, ettei mene umpeen sitten. En tiedä, olisiko tänne näin paljon saanut sitä kylyä. Paha homma tämä tiivistäminen.
Täysin väärä tapahan tämmönen on, mutta minkäs te? Pyykäsen vielä präklennästi nämä liekkirenkaten kohdat. Onhan saanut ylimääräisen pois. En ois uskonut, että tällä aineella vielä joskus kannen tiivistettä laitan paikoin. Siihen vaan tiivisti. Mä sitä O-rengasta nyt tänne oikein ehkä uskalla laittaa, koska tänne öljykanavaan. Kun se on se reikä siellä niissä reunassa. Nythän siinä on vähän permateksia kaveri. Harmi, on vähän kaarevaa tämä tiiviste. Nyt tämä ongelman pinnapultin vielä tästäkin ympyröi. Kanttahan ei olisi tarvinnut mölätä, mutta mä laitoin nyt ulkokehälle ja sitten nämä ongelmapisteet. Mistä se todennäköinen vuoto on tullut, niin varmistetaan vielä. Eipä siinä mitään menetäkään, kun se on niin ohut tuo. Menepä nyt paikoille. Noin. Se on siellä. ...42 newtonia. Otetaan keskeltä. Ensin. Sitten pääty. 42. No. 42. Nyt lähdetään kirjajärjestyksessä. Elikkä noin. Tuo on siis 1. Ja kiritään nyt ne siihen 56 newtoniin. Noin. Ensin. 1 ja 2. 3. Nyt on 182. Antaa se huokasta muutaman minuutin taas ja sitten kylmä ja lääkekiristys siihen perään. Saa se permateksi sillä vähän asettua. Nyt on toinen kylmä ja lääkekiristys. Sitten se sapi olla. Ei tullut merkattua noita muttereita. Miten paljon nyt liikahtaa. Ne liikahtaa sen verran kun liikahtaa. Löysästi ne ainakin auki jaettiin. Joo, siinä. Nyt on kahdesti vielä kiristetty. Ja nämä venttiilin työtangot käytiin sorvissa tuossa jo aikaisemmin, koska nämä pitää pystyä asentamaan ja ottaa pois, sitten tarvitse kantta repiä poikkeen. Nämä ei ennen mennyt lästä läpi. Tuo mennään nyt tuosta läpi. No just sorvissa sovitettu nyt noin paikalla. Ne pitää olla. Toinen oli vielä aika kierrokki. Tässä on oikeastaan melkein. Mä en muista jompikumpi oli kierro. Toi ottaa tuon tarra pois tuosta. Oho. Täältä vähän pahimpia valumia pois. Ei täällä pahasti ole. Mene. Tuo täyttelet kun on nyt ihan täynnä, sinne ei mene enempää. Ei ainakaan tässä on vuotoja, niin rautetaan taas täältä tätä O-rengasta. Täältä valluu neste, niin täällä kannessa on täynnä vettä. Tuo ei enää lorota nyt läpi eikä ulos ja tuo poterokin pysyy kuivana. Jos tää ylhäältä ruppees vuotamaan, niin se kyllä välittömästi tulee tänne alas se neste. Se on täysin kuiva.
Ja vesipumpun juorukaa ei ole laskettanut ollenkaan läpi. Tuossa näkyy tuo viimekäyttöinen vanha juntu. Eli pumppuhit toimii. Tuo on kuiva. Tämä on kuiva. Kuiva. Ja kuiva. Se ei vuoja ennen. Jos pyörittää tätä pumppua, niin sieltä ei tule mitään ulos pumpusta ennen. Elikkä se vesitiiviste pelaa siinä. Jes. Kyllä siitä tuli nyt tiivis tuosta moottorista. Ja tuohan on paineeton tuo jäähdytysjärjestelmä tässä Zetorissa. Siellä ei ole minkäänlaista painetta tuolla jäähdytysjärjestelmässä. Ainoa paine, mikä sinne tulee, niin on täällä vesipumpun pesässä, kun se siipipyöräli impelleri molskaa siellä, niin siellä on pikkupaine, mutta muuten se on lähes paineeton. Jos se nyt ei vuoja, niin ei se vuoja käytössä. Tuonhan nyt ei vaan näe tuonne pinnanpotin sisään, mitä siellä tapahtuu, mutta antaa se olla, se on siinä. Ei muuta kuin vaan venttiilikoneisto kiinni. Täällä on se keinutiivis, oikein pitämänä 2 tiivistä. Paljon sitä vetoa, niin tuolla vesipumpun välissä oli viimeksi joku roska. Nyt kun se on huuheltu, niin se on lähti pois sieltä. Kerta ei enää vuoja. Molempien jalkojalle pitää vissiin panna nuo tiipparit. Tuo vaan pikkusen. No venttiileitä en voi vielä säättää, kun et ole nokka-akseli, niin se koppa ei ole kato vielä paikallaan. Eipä jaksa piellä tätä puolipurisinta yltäällä. Se täällä puolipuristimessa, kun se liikuttaa näitä imuventtiileitä, niin sehän venttiilijousi on sen verran jäykkä, että se ei jaksa piellä tätä. Pitääkö tuonne hitsata isompi hammas. Mun pitää panna se vanha väliaikainen koppa tänne, kun mä lähden seuraavaksi maalaamaan. Se on mulla suunnitelma. Sitten vasta pääsen oikein kopaan ja saajan venttiili. Maalauksen ajaksi paan tämän rikkinäisen kopaan tänne. Ja tämähän vaikuttaa vähän venttiilisäätöön, koska niin tällä nokka-akselilla on tämän kanssa erilainen välyys mitä sillä toisella. Nyt ei niitä kannata vielä säättää, kun joutuu purkamaan se sääjön. Yes. Nämä prikaat ottaa kiinni tähän koppaan tänne paikalle. Tässä nuo prikaat saa poisattua. Eikä niitä enää saa pois, kun se on kansi kiritty kiinni. Ei nämä kun ei pultitkaan satu enää kierteelle, kun ei tuo rikaat estä, että mä emme paikalle. No tää Zetori on tehty vähän niinku sinne. Miten tää voi olla mahdollista, että ei mene koppa paikalleen? Tätä kierrettä ei saa ollenkaan, kun se on niin sivussa. Hullun tuuri kävi nyt, että se vuoto asettuu sieltä. Vesipumppukaan ei ole päästänyt tippaa juorusta läpi. Tuo keltainen lutikka vaan tippasoo sieltä. Ja kannen välikin on kuiva. Tän on nesteet lörättää kohta pois tuolta, vaan se on täynnä edelleenkin nestettä tuo. Näkyy tuo vihreä tuosta.
on se ihmeaine tuo Permatexin lakka. Ulkomaille lähtee reissuun, aina pitää ottaa kaikenlailla ripulilääkkeitä ja päänsärkylääkkeitä ja laastareita ja käsidesiä, niin ottaa kun Permatexin purkin matka, niin pärjää vielä varmemmin. Se on ihan ihmeaine. Ei muuta kuin maalaamaan tuo moottori seuraavana, se on siinä se suunnitelma. Kaikki luukut kiinni, öljypohjat kiinni, syöttöpumppu, systeemit pitää teipata umpeen. Tuo väliaikainen koppa on nyt sitä varten, että ei sotke sitä ehjää koppaa. Se leviää kohta setorin väri, minkä värinen tästä tulee. Kannattaa tilata kanava nytten. Se ei tule olemaan vihreä. Vihreä on hyvä väri, mutta niitä on liikaa, niin ihan summassa valihin ihan toisen värin. Se väri voi olla ihan kauhea, mutta kärsii sitten sen värin kanssa sitten myöhemmin. Semmoinen homma, ei muuta kuin maalaamaan, ja sitten kun se on maalattu, niin sitten syöttöpumpun kimppuun. Siinä se on varmaan se vaikein paikka, se syöttöpumppu tuon moottorin tiivistyksen jälkeen. Mutta ainakin se nyt pitää veet sisällä ja saatiin keinukoneestakin paikalle. Semmoinen. Ruvetaan kuule ruohonleikkuri hommiin kohta. Ruvetaan rakentelemaan kuule vähän erilaista vehettä. Näin loppuu tuo vuoto, kun pyöräyttää pumppu. Ruohonleikkuri hommi. Viritin tuota pikkusena puolipurista, nyt se pysyy vähän paremmin siellä kiinni. Ei heti tärinästäkään. Putto alas. En tiedä miten löysän pitää oikeasti olla. Nyt se tuntuu, että se voisi toimia jo.